joo, meikäläinen etsi tervetuloa tänne Skyversen pariin. Me ollaan tosiaan täällä Hypixelissä yksin tällä kertaa. Ja jotkut saattaa tietää, miksi, mutta en mikään maailman iloisin ja piirtein video, mikä mun kanavalta on koskaan. Vaan tää on aika jopa haikea video. Joten mä en ajatellut selittää tässä videossa yhtään, miksi mulla ei nyt mikään maailman paras päivä. Mä ajattelin vaan puhua tässä niinku kaikkea random shittia, mikä ei liity asiaan yhtään millään tavalla, koska mä en halua ajatella koko asiaa, että moment. Mä oon sen verran paha olo siitä. Haha! Gotcha, bitch! Kuole! Mut joo, nyt mä saatiin Shark 2, mä tiesin, että se tekee Shark 2, kun se pelleili jotain Salon Kitin kaa kuin mulla. Mut mä tein sen takia just tuon housut. Ja tälleen. Ja joo, mä en tehnyt itseasiassa niitä housuja. Pienestä. Ja purkkimies! Tapaan sut. Sori. Ily. Mä tiedä kuka sä oot, mut Ily. Kaikki. Ily. Ah, se oli ihan suomalainen ja vippi oli täällä. Ja tää on maailman eeppisin kliini. Osa molemmistapa. GG. Mut joo. GG. Kiitos kun katsotte. Painakaa peukut ylöspäin. Ja joo, jotkut, jotka haluaa kertoa tästä, miksi tää ei ole mikään maailman iloisin video, saa tuolla kommentissa kertoa, mutta mä en ajatellut siitä kertoa tän enempää. Ja joo, seuratkaa mun Snapissa, siellä mä saatan kertoakin jollekin, jos joku ei tiedä vielä. Tälleen, Snappi on siis Janet69, ja ei mulla oikeastaan muuta, mennään tuolla vaan syydässä, sijasta söiskin, ciao.